Alkoholiveron korottaminen jakaa mielipiteitä. Hedelmöityshoitolaista odotetaan tiukkaa äänestystä. Saksalainen E.ON kiinnostui 6. ydinvoimalasta. Huhtiniemen mysteeriä yritetään selvittää Lappeenrannassa. 2/3 nuorista uskoo Jumalaan, kertoo tutkimus. Ja nyt 7 uutiset. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Keskustelu alkoholiveron korottamisesta jatkuu kiivaana. Suurimmat näkemyserot koskevat sitä, pitäisikö energiayhtiö E.ON on periaatteessa valmis rakentamaan mahdollisen 6. ydinreaktorin kokonaan itse, kertoo yhtiön Suomen toimitusjohtaja Matti Manninen. Manninen sanoo Ylen Tanja Saarelan puoliso elokuvaohjaaja Olli Saarela pyytää anteeksi valtiovarainministeri Eero Heinäluomalta. Syys on runsasta ja sateita tulee lähinnä maan keskivaiheilla. Pohjois-Lapissa on hieman pakkasta, etelässä lämpötila on lähellä 10 astetta. Iltapäivällä maan keskivaiheilla sataa edelleen paikoin vähän vettä. Joitakin sadekuuroja tulee myös maan eteläosassa. Lapissa on enimmäkseen poutaa. Lämpötila on etelän noin 13 ja Pohjois-Lapin muutaman plusasteen välillä. Pohjoisilla merialueilla koillistuuli on aluksi navakkaa. Uutisia taas tunnin kuluttua. Näkemiin. Suomalaiset ovat lähteneet Listening, watching it.